Panssarivaunut kuuluvat eroittamattomasti nykyaikaisen taistelukentän kuvaan. Ne taistelevat yhteistoiminnassa jalkaväen ja muiden aselajien kanssa. Siksi ne on opittava tuntemaan. Mutta ennen kaikkea ne on tunnettava siksi, että voimakkaimmatkin panssarihyökkäykset kyettäisiin torjumaan. Panssarit tukevat nykyaikaista hyökkäystä kaikkialla. Ne seuraavat hyökkäyskärjen mukana ja ovat joka hetki valmiina avaamaan tuhoavan tulensa. Taistelukentällä näkyy samanaikaisesti ehkä useita kymmeniä panssarivaunuja ja muita panssaroituja ajoneuvoja. Panssarit ryntäävät puolustajan asemaa. Ne yrittävät murskata kaiken allensa ja murtaa myös taistelutahdon. Mutta vaikka joitakin pesäkkeitä jäisi hyökkääjän jalkoihin, on muiden pidettävä paikkansa sivustoilla ja takana. Silloin voidaan voimakaskin panssarihyökkäys torjua kaikkien miesten yhteisin ponnistuksin. Panssarivaunujen käyttö taistelukentällä perustuu niiden suoraammunta tuleen, joka tuhoaa vihollisen tuliaseet ja pesäkkeet hyökkäyksen tieltä. Sekä liikkeeseen, joka vie panssarivaunut sinne, missä niiden tulta tarvitaan. Panssarivaunu ei ole pelkkä kone, joka syöksyy tunteettomana taisteluun. Sen toiminta riippuu vaunun miehistä, heidän taidoistaan ja virheistään. Samoin se riippuu kaikista muista, jotka taistelevat yhteistoiminnassa vaunujen kanssa. Panssarivaunuja voidaan johtaa merkeillä ennen taistelua, mutta luukkujen sulkeuduttua käytetään radioita sekä vaunupuhelinta, jolla johtaja ohjaa miestensä toimintaa vaunun sisällä. Ajaja näkee luukustaan riittävästi voidakseen tähystää etumaastoa ja valitakseen ajotie. Marssin aikana panssarivaunut voivat hyvin ajaa yhdessä jääkärien kanssa, jolloin molemmat suojaavat toisiaan. Mikäli vaunut ajavat yksin tai jalkaväki seuraa moottoriajoneuvoissa, kuten suurvaltain panssarijalkaväki kuljetusvaunuissaan, on marssinopeus huomattavasti suurempi. Marssitie tiedustellaan ennakolta, sen heikot kohdat tutkitaan ja tarvittaessa korjataan. Tai sitten etsitään sopiva kiertotie. Jääkärit voivat tässä jatkaa esteettä marssiaan, mutta heikko silta ei kestä raskaita panssarivaunuja. Kun kahlaamo on huolella valittu ja opastus järjestetty, voi joen ylitys tapahtua ilman viivytyksiä. Kovapohjainen joki, kuten tässä, on helppo ylittää, mutta lieju on petollista. Vettä saa olla jopa 1,5 metriä, mutta sitä syvemmällä on käytettävä muita keinoja. Lauttoja tai kalustosiltoja tai esimerkiksi siltapanssarivaunuja, joita niitäkin on eräillä armeijoilla. Tielle päästyään panssarivaunut tavoittavat taas nopeasti jääkärien rivistön ja marssi jatkuu hidastumatta.
Suojamiehet ovat marssin aikana vaunujen kannella, tähystävät ja antavat tarvittaessa merkkejä muille vaunuille tai jääkäreille. Metsä tarjoaa suojaisen etenemistien lähtöasemaan, mutta panssarivaunujen taistelumaastona se on huono. Tykille ei ole riittävästi ampuma-alaa, näkyvyys on heikko ja panssarin tuhoajat voivat yllättää. Sitä varten suojamiehet liikkuvat aina panssarivaunujen mukana niiden turvana. Heidän tehtävänsä on tutkia etumaasto ja sivustat riittävän laajalla alueella yllätysten estämiseksi. Samalla he valitsevat vaunuille helpoimman etenemistien ja opastavat niitä merkeillään vaikeissa paikoissa. Sanotaan, että panssarivaunu voi ylittää suon, jossa mies kävelee jalkoihin katsomatta. Suo on kuitenkin hyvin petollinen ja talvellakin se voi säilyä sulana vielä kauan maan jäädyttyä. Siksi panssarivaunut eivät mielellään mene suolle, jos se vain voidaan kiertää. Suuretkaan maaston korkeuserot eivät muodosta voittamatonta estettä, kunhan etenemistie valitaan oikein. Tarvittaessa vaunu nousee hyvinkin jyrkän rinteen. Mutta liukas keli tai pehmeä maa saattaa tehdä tepposet. Myös kivikkoista maastoa panssarivaunu mieluiten välttää, koska liikkuminen siellä on hidasta ja kalustoa kuluttavaa. Se rasittaa kovasti jykevimpiäkin telaketjuja. Vaatimatonkin estekaivanto tai valtaoja voi saada vaunun hetkeksi pysähtymään, vaikka se olisikin helppo ylittää. Tämä on torjuntamiesten hyvä muistaa tulenavausta suunnitellessaan. Mutta on myös muistettava, että jos panssarivaunuja tarvitaan taistelua tukemaan, ne saadaan kyllä mukaan vaikeimmankin maaston ja sen esteiden yli. Aikaa ehkä tarvitaan runsaammin ja usein apuvälineitäkin, mutta vain harvoin voi maasto estää toiminnan kokonaan. Panssarimiinat ovat tehokkaita hyökkäyksen hidastajia, jos niitä on runsaasti. Ne tekevät vaunut varovaisiksi ja pakottavat tarkoin tutkimaan etenemisuran. Panssarivaunun tärkein ase on tykki, joka ampuu 5–10 laukausta minuutissa tarkkaa tulta lähes 2 kilometrin etäisyydelle. Lisäksi vaunussa on 1 tai 2 pikakivääriä ja tornissa ilmatorjuntakonekivääri. Joskus vaunu voi tarvita tällaisiakin lähipuolustuskeinoja. Torjuntatulelta suojautuakseen se voi hetkessä levittää eteensä savuverhon joko savunheittimillään tai käyttäen varustukseensa kuuluvaa tehokasta savurasiaa. Osatakseen toimia oikein on vaunun miehistön tähystettävä valppaasti maastoa. Ajajan näkökenttä suuntautuu vaunun eteen. Johtaja voi tähystää joka suuntaan, mikäli muilta tehtäviltään ehtii. Ja ampujan huomio on kiintynyt putken osoittamaan suuntaan.
Vaunun johtajan tähystysvälineenä on voimakas periskooppi, jonka hän voi kääntää haluamaansa suuntaan. Maali löytyykin, vihollisen torjunta-ase. Nopeasti torni käännetään kohti maalia. Ampuja suuntaa hetkessä. Ja lataaja työntää heti uuden laukauksen valmiiksi putkeen. Kaikkien aseiden tuli keskitetään murtokohtaan, jotta hyökkäys voisi edetä nopeasti ensimmäisten tukikohtien läpi syvälle puolustusasemaan. Liikkeestäkin voi ampua, mutta halutessaan tarkkaa tulta vaunu yleensä pysähtyy. Avomaasto on panssarivaunujen taistelutannerta. Siellä niiden ominaisuudet, tuli ja liike, pääsevät parhaiten oikeuksiinsa. Mutta myöskään vastustaja ei ole toimeton. Kestääkö vaunun panssariteräs? Panssarointi on tarkoitettu suojaksi panssarintorjuntatulta ja sirpaleita vastaan. Se estää napalmpommin polttovaikutusta ja vähentää ydinräjähdyksen säteilyn tuhoja ja painevaikutusta. Panssarointi on vahvin ja viistoin etuosissa ja tornissa, jotka ovat eniten alttiina torjuntatulelle. Kohtisuoria panssarilevyjä on vaunussa hyvin vähän, koska sellainen on helppo puhkaista. Viistolevy on jo paljon pahempi purtava. Kunnes vihdoin ammus voi peräti kimmota. Huomaamme, että paksu, mutta pystysuora panssari ei ole yhtään parempi suoja kuin ohut, mutta viistoon asetettu levy. Ohuin panssari on vaunun pohjassa ja kannella sekä telaketjujen alueella kyljissä ja takaosissa, missä moottori sijaitsee. Näiden paljastamista torjuntatulelle vaunu aina välttää. Mutta paksuunkin panssari voidaan puhkaista nykyaikaisilla torjunta-aseilla, ellei vaunu käytä oikein maaston ja nopeutensa tarjoamaa suojaa yhteistoiminnassa suojamiesten ja muiden joukkojen kanssa. Maali on havaittava, sitten vasta voidaan käyttää tehokkaasti aseita. Hyvistä tähystysvälineistä huolimatta vaunu ei näe yhtäaikaisesti koko taistelumaastoa. On hyvinkin tarpeellista, että kaikki avustavat vaunun miehistöä ilmoittamalla sille tärkeät havaintonsa. Panssarivaunujen tuli on tarkkaa ja tehokasta. Niiden tuki on erittäin arvokasta omien joukkojen toiminnalle, mutta vihollisen käyttämänä ne asettavat oman puolustuksemme kovalle koetukselle. Jokaisen on osallistuttava torjuntaan omilla aseillaan. Panssarintorjunta-aseilla ja miinoilla tuhotaan panssarivaunut, tykistön tulella sekä kivääreillä ja konepistooleilla niiden kanssa hyökkäävät miehet. Panssarin torjunta on kaikkien aseiden ja kaikkien aselajien yhteinen tehtävä.